Tää ei oo nyt suorastaan. Saadaan sen tähän. Mä tosiaan ostin nyt Temusta tilauksen. Eli tää on Temu Haul. Tosiaan tää on tää paketti ja nyt lähdetään avaamaan. Mua siis jännittää ihan sairasti. Mä en muista mitä mä oon ostanut. Otetaan yksitellen tavaroita silmät sidottuna. Tällainen. Joo, ja arvatkaa muistanko mikä tää on. En. Mikä olet? Mikä tää on? Joku kynä. En muista vieläkään. Tää on siis tää puhelinkynä. Ja sitten seuraava tuote. Tää oli siis puhelinkynä. Eli seuraava tuote on tämä. Nää on siis mun tekokynnet, jotka mä laitan itse asiassa huomenna. Tällaiset ihanat. Sama. Seuraava. Täällä on nyt näitä mä oon pitkään odottanut. Eli täällä on millä mä voin laittaa mun hiukset hyvin. Kaikkea tällaista. Tällainen harja ekana, jossa on sitten tällainen pää. Sitten tässä on kampa, sitten on tollanen ja sitten tällainen pikkunen, millä voi tehdä niinku pikkuhiukset. Next thing. Mä en yhtään muista. Tällainen mun uusien puhelimen kuoriin. Sitten seuraava juttu. Mun uudet puhelimen kuoret. Ja mä laitan nää siis heti mun puhelimeen tietenkin. Siis tällaiset mustat, all black, you know. Tällaiset. Ja sit näihin, koska tää on musta, niin näihin tulee pinkki tää. Sitten seuraavana on tällainen koru. Ja joo, hyvä kyssäri. Näitä piti tulla mun mielestä 3. Sori, tossa tulee nyt lentokone. Näitä on siis 3 tuolla. Ja nää siis vaan niinku laitetaan käteen, kun tässä on tällainen kiristin. Et tässä ei oo mitään erilaista. Avaa juttu, teet tätä, teet tota. Vaan tää on tällainen. Katsotaan tuliks nyt 3. Mä tilasin kyllä 3. Näitä pikkupusseja olikin täällä muutama, niin katsotaan nyt mikä näistä on mikäkin. Joo, täällä oli vielä 2 tällaista, mutta mä en nyt näitä aukaa, kun nää menee lahjana. Sitten täällä oli 2 tällaista V-korua ja yksi näistä tulee mulle, koska mä oon Vivian. Ja toinen tulee mun serkulle Vanessalle. Niin joo, tätä yhtä mä en avaa, mutta yhden mä avaan. Eli siis tällainen peruskoru. Ja mä en nyt tätä laita vielä. Sitten seuraava juttu oli 2 tällaista nenäkorua. Toinen tulee mun serkulle sille Vanessalle ja toinen mulle. Niin nyt mä laitetaan, koska mä haluan pränkätä yhtä mun tädeistä, että mulla on nenälävistys. So, tää vaan ujutetaan tähän. Mä en osaa laittaa tätä. Siis mua sattuu tällainen. Siis tää sattuu, mä laitoin tän. En mä sitä ihan vielä voi laittaa, mutta joo. Ja nyt joku naapurin koirakin haukkuu tuolla takana, mutta ihan sama. Seuraava juttu on puhelinkuulo, niinku mikit, että mä voin niinku puhua teille silleen paremmin tehdä videoita. Sitten tulee tällainen meikkivoidesivellin. Ja tän te näette sitten seuraavassa mun Get Ready With Meissä, joten mä en nyt avaa tätä. Sitten tilasin sieltä tällaisen, mä en itse asiassa muista mikä tää on. Aivan tää oli tällainen, siis kulma tällainen kynä. Sitten tällainen, niin tällainen kamerajalka. Ja te näette tän sitten seuraavassa videossa. Sitten on vikatuote, jota mä en itse asiassa tilannut. Mutta se nyt sieltä päätti sitten tulla. Mä en edes tiedä valitsinko mä oikein koon. Mä vahingossa painoin sitä, niin se nyt tuli sitten sieltä. Ja siis tää on ärsyttävää, koska tähän piti laittaa oma teksti. Niin kattokaa, mitä siihen nyt tuli. Your text here. Niinku, mä voisin halunnut, että tuossa lukee mun nimi. Tai sit, et siinä lukee jotain. Niin nyt siellä lukee your text here.
Tää oli aika ärsyttävää, koska niinku tää tuli tähän eikä sitä mun omaa tekstiin, mutta joo, tässä oli mun Temu Haul. Moikka!